No niin, morjesta täältä Turusta. Tänään olisi testissä tällaiset hyvät, loistavat Vikingin Gore-Tex-tossut. Nämäkin tossut on palvellut mua jo vuosikausia. Ainoa ongelma on nyt vaan se, että pohjat rupeaa olemaan vähän loppu. Ja muutenkin liimaukset. Sama juttu. Mut muuten aivan loistavat työkengät nää on ollut. Uusia ei tahdo saada samanlaisia enää. Varmaan tuhansia kilometrejä näillä on tullut yhteensä käveltyä. Mitäs nyt tehdään, kun uusia ei saa? Täytyy tyytyä jonkin halppisversio vissiin. Mut kyllä nämä kestää. Arvosana Viking Gore-Tex 40, 9 miinus. Palataan astiaan.